Hei, minulla on pian syntymäpäivät. Minun täytyy tehdä ystävälleni kutsukortti. Noin. Nyt lähetän tämän minun ystävälle. Mitä herkkuja haluan syntymäpäiville? Haluan limpparia, keksejä, suklaata, karkkia, jäätelöä ja mitä on? Kakkua! Suklaakakkua. Nalleen syntymäpäiville. Pitää ostaa lahja. Paljon onnea Nalle! Oi, kiva kun tulit. Ja ihana syntymäpäivälahja. Onpa paljon serpenttiiniä ja ilmapalloja. Avataanko lahjat? Tässä on sun lahja. Okei. Arvaa mitä siellä on. Se on pehmeä. En mä tiedä. Saanko katsoa? Joo, kyllä. Oh, ihana pieni koira. Oi, kiitos. Mulle hyvää. Ihana. Mä sain tänään myös tällaisen. Wow. Pelataanko? Joo. Hei, nyt mennään semmoinen herkkuja. Joo. Wow, miten paljon herkkuja! Paljon onnea vaan! Saanko nyt puhaltaa? Puhalla! Nyt leikataan kakkua! Hei, Pupu! Onko semmoista peliä, että pitää yhdessä näitä ilmassa? Joo! Okei, pelataan! Hui! Tässä! Hei Pupu, kiva kun olit. Heippa, paljon onnea ja kiitos kutsusta. Hei hei. Oli kyllä ihanat synttärit tänään.